Martti Luther Helsingissä. Tapaat hänet venäläisen balletin ballettimestari Dmitri Bugajevin tulkitsemana sekä prima ballerina Irina Sosnevan että yli 30 muun balletin ammattilaisen esittämässä Martti Luther balletissa. Aleksanterin teatterissa maanantaista 27. maaliskuuta perjantaihin 31. maaliskuuta kello 19 ja sunnuntaina huhtikuun 2. päivänä kello 13 ja 19. Liput lippupalvelusta. Soita 0610 800, siis 0610 800. Klassisen balletin ballettimestari Dmitri Bugajev löysi Martti Lutherin tavoin uskon lahjan ja teki löydöstään balletin. Tule, näe ja koe ainutlaatuinen kristillinen kulttuurielämys.